itsenäiseksi. Eevan rummut. Oho. Suomi itsenäiseksi. Suomi itsenäiseksi. Suomi itsenäiseksi. Suomi itsenäiseksi. Omat maat ja työt. Klikki kuuluu läpi. Omat talot ja pellot. Omat kirkon kellot. Oma perhe ja suhteet. Eikö toi joku sun sovitusratkaisu? Oma armeija. Omat talot. Oma sivistys, tyhmyys ja jalous. Tää on ihan samaa sivuista. Prologi, Momentumin prologi. Tää on siis mun eka oma demoversio, ennen kuin siihen on kukaan sovittaja koskenut. Tumpuloinut sitä. Ihan hauska kuunnella tässä vaiheessa, kun jengi jo treenaa. Ihan hauska kuunnella, mennä tavallaan sinne ihan alkulähteelle, kun mä oon siellä jotain rumpuja soitellut. Niin kuin. Tää prologi oli... Prologi oli semmoinen, jonka lyriikka oli varmaan tyyli ensimmäisenä valmis. Se tuli Heikiltä ehkä 2 vuotta sitten. Ja silloin koko ton musikaalin rakenne oli, se oli vielä ihan toisenlainen ja sieltä puuttui yksi keskeinen päähenkilö ja näin, mutta toi prologin teksti oli valmis. Mutta se oli jännä, tämän idea syntyi jo siinä vaiheessa, kun tämän prologin niin kuin musiikillinen idea syntyi jo siinä vaiheessa, kun mä kuulin, että mistä on kysymys. Että puhutaan siitä hetkestä, kun Suomessa nousee semmoinen niin kuin itsenäistymishalu. Ja niin kuin, että se musiikin ajatus tuli siitä, että jengillä Helsingin ja kaduilla ja ympäri Suomea niin kuin kytee semmoinen niin kuin halu itsenäistyä ja tyytymättömyys ja semmoinen. Ja mä ajattelin, että ilman muuta pitää olla niin kuin tämmöinen triolipoljentoinen 12/8 tahtilaissa. Et se oli ainut, minkä mä tiesin. Siitähän puhui sulle jo tyyli, kun mä pyysin sua tähän mukaan. Että tää pitää olla silleen... Heti kun mä tapasin koreografin, niin mä sanoin, että tässä pitää olla semmoista maadottunutta liikettä. Ja siihen just, että tämän niinku perusidea on niinku... niinku... Että siellä koko aika kytee tolleen. Menee eteenpäin koko ajan. Menee eteenpäin. Ja sitten on just hauskaa, että sitten tämä, miten se päätyi sitten demolle, niin sitten mä päädyin soittaa kuitenkin tosi naurettavia tukutukutukutukutuksia rumpujuttuja sinne. Mä teen aina niin kuin demoille sellaisia ratkaisuja, mikä mun mielestä kuuluu siihen tekstiin ja siihen teokseen. Ja sitten mä siirrän sen sovittajille, että joo, meillä ei tule rumpaliin tässä jutussa, mutta tässä on tämä mun sovittama Tomikomppi. Kun toi alkuajatus oli syntynyt tosta, että se on se semmoinen kytevä tää. Ja 1800 luku, oma maa, oma suku, Venäjän suuri ruhtinaskunta, Suomi, olkaa nähdä unta. Kun toi oli syntynyt, niin sit enempää mä en saanutkaan tehty. Sit meni varmaan 2 kuukautta. Sit se, siihen se jäi. Mihinköhän tää eka tota päättyy? Suomi itsenäiseksi. Tähän se loppuu. Jep. Ja teksti oli valmis, koska sitten tekstissä siirrytään tämän itsenäisyyshalun ja tyytymättömyysosan jälkeen siirrytään Nikolai toiseen. Ja mulla kesti hirveän kauan, että mitä se että sehän on ihan hirviö se Nikolai toinen. Miten mä sitä nyt saan laulamaan? Hän niin kuin hirviöt laula muut kuin satumusikaaleissa. Tajusin, että no se pitää tietysti niin kuin irvotella menemään. Ja sitten mä tein tässä sirkushumpan siihen. Venäjä on Suomi herra ja maa. Ja tää on hauskaa, että tää päätyi sitten sovitukseen. Tästä tuli sellainen... Niin, aika suoraan humpaksi. Niin, ja sinne karnevalistille. Niin, siellä on haitareja sämplätty ja niinku, mitä kaikkea. Sehän toi houkuttelee siihen aika niin. Paljon. Mutta sitten tulee semmoinen paikka tässä prologissa, missä ruvetaan tämän Nikolai humpan jälkeen, missä Tenisev, meidän toinen venäläishahmo, komissaari Tenisev, tässä musikaalissa, Tenisev alkaa laulamaan tai räppäämään tai jotain siltä väliltä. Miltä se muuten kuulostaa tätä nyt, kapellimestarini? Siis... Miten se Ami Räsänen pärjää tuon Tenisev? Aivan loistuvasti. Ai jes. Joo. Se on niin kuin jotain räpin ja laulun välimaastoa. Kyllä se sitten päätyy ihan lauluksi, eikö niitä? Mutta mulla oli siis tietty semmoinen laulusoundi mielessä, semmoinen... Mikä se on se, noita pohjoisen isoja räppibändejä toi?
Rockin' the North. Se oli se, mitä mä ajattelin. Tämä isämme pitää laulaa näin. Keisarillisen majesteetin julistus, puristus, kyristys, kirja annettu, päätetty, Ja mä en yhtään tiedä, mä en ole kuullut kertaakaan, kun noita harjoittelee, mutta niinku, mut tossa oli varmaan niinku kolmas tommonen sävellyselementti tässä prologissa, mitä pidän merkittävänä. Eka siis se rytmiasia, sitten tuli se sirkushumppa ja sitten tämä Tenisevin ja Nikolai toisen tämä niinku, jotenkin kiel, niinku, että miten he puhuvat tässä, miten he laulavat tässä, se laulusoundi. Mä olin vähän niinku sävellyksellisesti tullut jo johonkin niinku dead endiin, siis umpikujaan, kun mä lataan niin paljon siihen manifestiin ja sitten mietin, että no miten mä nyt pääsen, että tässä on vielä säveltämättä, siis ainakin minuutti. Niin sitten mentiinkin täysin, että se mustapukusten ihmisten laulu sitten kääntyikin tommoseksi, mikähän toi olisi, tommonen herkkä kuoro. Niin. Paikka tommonen. Se kääntyy niin kuin faktasta emootioon. Teatteritaiteen maisteri, kuulemamaisteri siellä kommentoi, näinhän se menee. Ja se kuulosti. Niin kauan kuin jatkaa sorto Suomen kidutusta, me pukeudutaan surupukuun. Nyt tulee tosi vaikea, saako harjoitella. Musta iski meitä ja kirkkuu kadotusta. Tai jotain. Ja sitten, kun me oltiin käyty tuommoisessa rauhallisessa hetkessä, niin avot, umpikuja, ovet aukesivat ja sitten me saatiin tämmöinen hirveä loppulataus, kun me hetken aikaa korvat olleen vähtänyt tuolla. Ja vasta tämän koraalin jälkeen me päädytään ensimmäistä kertaa sanomaan tämän musikaalin nimi, Momentum, eli hetki. Vääntö. Nyt tapahtuu. Nyt. Momentum. Ja siihen oli sitten helppo. Momentum on ihana sana. Siinä on M-ää, sitten siellä on tuollainen kova T keskellä. Se on tosi rytminen, mutta soiva. Kyllä. Niin sitä kannattaa sitten joku semmoinen 57 kertaa täällä lopussa. Tulee selkeäksi. Tulee selkeäksi. Eli kun me tullaan tuolta, pukeudutaan surupukuun. Momentum, hae kahvia, tää kestää. Momentum. Näin. Ja ihan viimeinen sana on sitten ikään kuin suomennos, ja se on Momentum, nyt! Ja mä en ole vielä kuullut. Meillä ei ole demos kertaakaan ollut tuommoista loppuräjähdystä. Ei olekaan. Se on niin hyvä, kun meillä on hirveän. Niin kun sovitukset on jo aika pitkälle vietyjä ja soundit on tehty tosi hienoksi. Ja sitten meillä on tämä pitkä prologi. Kaikki on jo ihan niin kuin viimeisen päälle, jo tossa, niin kuin, ei tuossa mun demossa, mutta siinä sit myöhemmin jalostetussa. Ja sitten tämä loppuu silleen, niin kuin, momentum, nyt! niin kuin antikliimaksi siinä demossa, mutta mä toivon, että kapelimestari sovittaja sinne jonkun jysäyksen laittaa. Tämä oli tosi hyvin sanottu toi, että kaikki muu on tässä prologissa aluksi faktaa. Ja sitten me mennään hetkeksi siihen emootioon. Ah, niin kuin joku olisi miettinyt tämän säveltäessä tolleen. ei, kun aikuisten oikeasti ei tommosia pysty rationaalisesti läheskään aina miettimään. Ne sit syntyy siitä ajatustyöstä ja lukuisista keskusteluista käsikirjoittajien kanssa, Sirku ja Hessun kanssa. Ja mun tapauksessa, mitä pitemmälle tämä koko sävellysprosessi on mennyt, niin myös niinku tämä jatkuva keskustelu sovittajan ja sovittajien kanssa on ihan hirveästi avannut lukkoja, miten mä ratkaisen joitain näyttämätilanteita musiikillisesti.